mun tyttöystä pitää mua tosi teatraalisena ihmisenä, koska mä näyttelen mun kaikki orgasmit YouTubessa. Se lähde sille vaan linki seksin jälkeen. En tiedä. Yritin yksiltä Googlen kautta hakea teatterilippuja. Niin jopa Google oli mulle silleen, että tarkoititko mitä tahansa muuta kuin teatteria? Täällä olisi pornoakin täällä netissä sulle. Mitä sä teet?